sponsorit Maatuurin Pro, Napso, Store, Google Kämpi, Viikun Autopalot, Xpella. Lokkavitonen, Ruti Joonatan, Nissan Micralla. Tällä autolla ajaa kolmeeni kuluttajaa, autuutensa taksi väreissä ja nimiä. Ikkunassa on vähän enemmän ja vähemmän, ainakin 6 kappaletta nimiä. Ja luokan kärkiauto tässä nuorissa 2600-sissa. Siro Matias on Iikillä aika 532. Mutta heti hänen perässään on Kankapäin Topi. 23 sarasosaa, eli tällä hetkellä lähtöviivalla nuorten V1600-luokan kärkimies Siro Matias on Iivikillä. Ja valtsutty Sammu ja Siro matkaan. Kiitoksia, että tulitte ajamaan ja saatiin kisa ajettu. Vähän se tossa venyy, kun joku halusi ajaa ojaan ja näin puolestapäin. Kesti vähän ja saatiin ajettu, ei se mitään. Ja lähdetään jakaa palkintoja luokkajärjestyksessä, eli ihan numerojärjestyksessä. Että luokka 1 historiklassi Kalle 1350 palkitaan 2. Ja toiseksi tuli Jukka Häggqvist. Onko Jukka täällä? Jatketaan. No, voittaja tässä luokossa. Pentti Porkko. Luokka 2, historic classic, Kalle 1650. Palkitaan 4. Ja neljänneksi tuli Meksikolla Timo Salminen. Kolmanneksi tuli Ari Sarkimo, myöskin Espoosta. Ja toiseksi myöskin Escortilla Juha Korte. Ja voittajana hienolla Twinkämillä Markku Taipale. Siirrytään luokkaa 3 ja palkitaan 2. Toiseksi tuli Sami Salminen. Ja voittajana Sakari Nieminen. Sitten siirrytään luokka 5. Eli historiikki nelivetosia ja palkitaan 1. Ja se oli Kalantilla ajava Kalle Berg.